tää tuuli täälläkin taas. Sanoin, että tuleeko kohta vettäkin päälle. Tää oli vähän jännää tuolla, kun ei minkäänlaisia kuulutuksia siellä laivassa, että milloin pitäisi lähteä. Ja mulla kerkesi niinku omat kellot soimaan. Vapaaehtoisten palokunnan talo oli joku näistä. Vieläkö tummia pilviä tuolla koillisessa? Tuolla ei niinkään. Katsotaanpa miten tästä päästä sille viimeiselle näistä Helsingin 5 vapaasti valittavasta järjestyksessä haettavasta jutusta. Ostrobotnia. Tämä on viimeinen näistä. Sitten pitäisi lähteä sinne Espooseen. Porkkala muistomerkki. Tuli aika tiukka sadekuuro päällä. Nyt ei näytä enää kovin pahalta, mutta no kyllä sillä kasvaa. No niin, tulihan se kunnon sadekin. Sinne vaan ajaamaan. Kunnon tuuli täällä. Ei enää niin paha kuin mitä se oli tässä Lauttasaaressa, missä tuntui melkein, että pääsee eteenpäin. No oli täällä pari pikku mäkiäkin. No, nyt just ei sada. Saa nähdä kuitenkaan tulee tuon seuraava saderintilän päälle. Täällähän on meillä Espoo oma sykkelslangen. Erotuksella vaan se, että sillä on syy on autoliikenne, eli autoliikenteen priorisointi. Korkeusero on aika paljon kovempi. Pituuskaltavuus myös aika persiistä. Tulihan sinne äsken vettä ihan kunnolla. Saa nähdä paljonko vielä tulee. Ja nyt loppaa sopivasti vielä koko päiväksi vastatuulta. Niin laitetaan päästä vähän siihen oikeeseen ruskan tunnelmaan. Ja nyt vielä kun täällä tuulee niin komiasti, niin vaikka täällä ei sadakaan, niin näistä puista lentää vettä niin paljon, että kastuu. Täällä mennään tällä. Tällainen. Jatkan nyt seuraavaan paikkaan. Onneksi se ei ole kovin kaukana, että matka on vaan Vaasaan asti. Aika hyvin muuttu sää tosiaan. Mutta vastatuuli on kyllä aikamoinen. Saa nähdä mitä tästä päivästä tulee. Mutta silti varmaan mieluummin tämä kuin sade. Kop. Entä jos ei halua Turkuun? Tää on ehkä sitten vähän vaikeampi päivä, en tiedä. Kahtoo nyt, mäkiä ainakin löytyy ja vielä 100stakaan mittarissa yli tonnin nousua. Vastatuuli on komia. Pyysin tässä äsken nukkua tässä kodassa pikkupäikkerit. Kai mä vartin parikymmentä minuuttia, 30 minuuttia jotakin sain unta, koska en mä ainakaan kuullut, kun siihen joku tuli pihaan autolla. Mutta kuulin, kun ne avasi oveen ja totesi, että täällä on joku nukkumassa. No en enää saanut unta sen jälkeen sitten. Siellä oli Talja. Yhden lankun penkit. No niillä on nukuttu ennenkin, mutta Talja oli kyllä tosi mukava. No, jatketaan tästä tämmöstä pikkusta, ainakin toistaiseksi vielä asfalttitiereittiä. Saa nähdä paljonko soraa tuolta löytyy ennen kuin päästään tonne Forssan ja Humppilan suuntaan. Sinne ainakin vissiin ollaan menossa. Menen pois asfaltilta ja täältähän löytyy aivan mahtava helmi. Autolla ajo kielletty. Ja ei koske Finlayssa noin autoja. Tommonen merkki oli tosiaan olemassa Suomessa vuoteen 1982 asti. Kielsi siis tosiaan autolla ajoa, mutta ei esimerkiksi vaikka traktoreilla tai moottoripyörällä ajoa. Mutta ei kovin montaa ole näkyy. Aika monta vuotta siitä, kun viimeksi itsekään nähnyt. Mutta joo, tällaisia sorateita on mulla ollut ikään. Ihana smoothiä ja onhan se nyt ylämäkiäkin, mutta sitten on. Tuossa oli aikaisemmin semmonen kyltti, että sotaharjoituksia ja panssarivaunuja ja nyt on tommonen ikivanha pysäköinti ja pysähtymiskieltomerkki ja sitten 400 metriä vaarallista tieosuutta. Saa nähdä mikä täällä tekee sen vaaralliseksi. On ne panssarivaunut vai mutkitteleeko tää vai onko tällä vaikka reikiä tiessä mistä tippuu läpi vai onko ne noita puutarhatolkkuja jotka hyökkää päälle. Vieläkään ei ole löytynyt mitään vaarallista. Siellä on joku lampi, joka oli valaistu. Hienoa vanhaa mettää vähän se. Ahaa, nyt on jotakin.
400 metriä on kyllä jo mennyt. Tarkoittikohan se tai ylittiköhän se tarkoittaa, että 400 metrin päästä. Vähän näytääkin armeijan juttuja. Ainakin kovasti on aitaa. Väliä homma, joo. Puolustusvoima. Tunkeutuminen alueelle on rangaistavaa rikoslain sen ja sen pykälän mukaisesti. No niin, tilasin 8 juustopekeä ilmaisena appia. Tää on ihan hyvä oloinen paikka tää autokeiras tässä, kun saa pyörät tuohon noin lähelle helposti ja helppo tuosta suoraan täyttää vesipullotkin. Ilta alkaa kylmentyä, saattaa mennä nollaan, saattaa mennä pakkasellekin jo, niin pitää vähän pistää vaatetta ja valmiiksi. Nyt maistellaan tuosta muutama. Jos niitä ei ihan kaikkia se, jos ottaisi osaa vaikka mukaan, kun ei ole ihan hirveästi palapeluja reitillä sitten yöllä. No niin, autokeitaalla käyty täyttämässä energiavarastoja ja lähdetään yön selkään. Alkaa sopivasti kylmenemään. Lähdin sitten pois kakkostieltä heti saman tien kun pääsi tuosta. Ei tarvitse enää kyntää sitä. Mutta tossa oli äsken umpikujan merkki. Saanpa nähdä onko oikeasti. Tähän mennessä joka ikisestä umpikujasta on päässyt läpi, mutta katsotaan, mitä tämä näyttää. Kello on siis tosiaan nyt 20:29 ja tälle päivälle on 142 kilsaa takana. Tämä mikään umpikuja ollut. Tässä pääsin autollakin läpi. Tänne. Pikkusen pitempi kuin tuo kakkostie, mutta oli tuo kyllä melkoista tuo yksinumeroisen tien pientä yhdistäminen. Sitten kun loppumatkassa sinne juuri olisi ollut sitä pieneltä, niin joo. Joo, tosiaan lupailee, että saattaa mennä lähelle nollaa. Tää riippuu minkä paikkakunnan ennustetta katsoa, että onko se yön kylmin lämpötila +3 vai +1 vai 0. Mutta niin monesti se on käynyt niin, että se luppaa vaikka +5 tai +10, niin se oikeasti se kylmin lämpötila onkin puolet siitä. Tai esimerkiksi jos on ollut +8, niin on ollut +4. No sitä mä en tiedä, kun ei ole edelleenkään lämpömittaria mukana. Se on jännä, miten tuo ihmisen mieli heittelee ja muuttuu samankin päivän aikana. Jos aikaisemmin puolen päivän aikaa ja iltapäivällä, niin en voi sanoa, että mitään epätoivoa ehkä olisi ollut, mutta kyllä se nyt turhauttikin, oli niin saakelin kova vastatuuli. Onneksi sitten se sateen määrä rajoittui niihin 2 kuuroisilla aluksi. Sen suhteen ei voi valittaa. Sitten mäkiäkin oli ihan tarpeeksi. Terkkuja vaan reittimestarille, että kuka hitto on tommosen reitin suunnitellut. Justiinsa. Mutta sitten kun tosiaan tuossa äsken sai vettyä naamaa vähän sapuskaa ja lattailtua laitteita ja pistettyä videonkin tuubiin, niin eipä tässä. Kun lähdetään ajamaan, niin tai siis kun mä lähden tässä ajamaan nyt yön yli ja ei ole palveluita tiedossa ties milloin. Saattaa olla, että menee jonnekin aamu 9 ennen kuin seuraavaan paikalle. Seuraava paikka löytyy ja kello ei ole vielä edes ilta 9. No eiköhän sä pärjää, mutta nättiä on, kiva soraatio ja kivat maisemat, jotka ei varmaan sinne kännykkään näytä miltään. Mutta tosiaan pysähdyin tähän, kun tässä oli penkki vaihtamaan vähän lämpimämpää buffia päähän. Ja olen tässä miettinyt, että mistä mä saisin vettä yöksi tarpeeksi. Mutta täällä oli kunnan varasto. Täällä lukee vesipiste. Että kuitenkaan saa vettä, se on kuitenkin kokoosa tai jotakin, mutta vesipiste. Saako sitä, eikö se ole avaimella? Muistattaa ottaa avaimisen mukaan, kiitos. Näinpä tietenkin. Ei saatu vettä sitä. Täältä löytyi vähän vettä. Tässä oli joku tyyppi tosiaan. Mä sanoin, että se käytiin hakemassa tuolta kämpiltä vettä. Minä vahin, että täältä ei tipu viljaa hirveitä määriä.
sitten pitää mennä tuonne pistämään ruuvi kiinni. No, katsotaan. Toivottavasti päästään jatkaa Sahtamalaan kohta. 30 olisi matkaa sinne. Ollaan Illossa. Kello on 23.26 ja ihan just tulee 200 kilsaa täyteen. Tälle päivälle siis. Tällaista tää on tää yöpuutaminen. Tässä sentään niin on rakennuksia ja puita ja vaikka mitä ihalle ja vaikka Houhajärven kylttikin. Saunamaailma. Ja 40 rajoitus. Kaikkea sitä. Ja tuossa 200 täynnä. Ei oo. Ei oo vielä. Joko. No niin. Bileet. Saavumme Sastamalan Vammalaan. Ja koitamme saada täältä jostakin vettä. Jos Google-paikkansa pitää, Googlen tiedot, niin täällä saattaisi olla yksi pubi auki. On se auki. Katoinhan mukava. Siihen niin. Koska täältä saa vettä. Anna että. Kutsuva kyltti. Olisiko voinut saada vesipulloa tähän? Joo. Aivan loistavaa. Kiitoksia. Vähän huonosti löytyy vesipaikkaa ennen yöllä. Aivan mahtavaa. Kiitoksia. Yes. No ne, sieltä pubista sai kun saikin vettä. Siellä oli kovasti tsemppiä ja kannustusta. Ja pakko kyllä sanoa, että oli siellä mukavan lämmin siellä pubissa sisällä. Meinasivat, että tänä yönä tulee pakkanen tännekin. Mikäpä sen mukavampaa. Mutta joo, tosiaan. Kello on nyt 25 eli keskiyö ja 218 mittarissa nyt tälle päivälle. Ja mitä se meinaakaan sitten yhteensä 730 suunnilleen, josta ruskaa semmonen 915. Hyvä. Jatketaan. Ei mennä nyt katsomaan Pyhä Olavin kirkkoa. Kokeillaan ja mennään katsomaan Vaasaan. Pakko syödä. Niin karmeitakin se on. Alkaa olla pikkusen puurtamista välillä vaan. Onko tuo ihmekään? Kello on 3.22 ja 271 kilsaa. Tästä olisi nyt Kankaanpäähän joku 16 kilsaa ja siitä 13 kilsaa vielä mahdolliselle kodalle kautta laavulle, mistä sitten voisi kokeilla löytää itselle hevosia pariksi tunniksi. Vähän viliponenkin täällä on ollut. Ei ole ihan vielä ihan kaikki vaatteet päällä, mutta vähän mietityttää, että jos nyt tarvii jo näin paljon, niin entäs jos tulee oikeasti kylmä. Täällä on monet veikkailut, että olisi tänään voinut mennä pakkaselle täälläkin, mutta mitä mä kattelin noita tiesäähavaintoja, niin kylmin täällä oli 2,7, kai se oli plussa. Ei se nyt vielä kovin ihmeellinen ruskalämpötila ole. No mutta me jatkamme, toivottavasti ehtis pari tuntia nukkua. Kello on 4.41 ja ihan hetki sitten tuli tuon verran mittariin. Mikä meinaa sitä, että otetaan tuo edellinen sessio mukaan, eli Liepajasta Tallinnaan. Ja tonni täynnä. Tämä taisi olla mun nopein tonni koskaan, eli jos mä nyt oikein lasken, niin 2 päivää, 8 tuntia, 41 tai 2 minuuttia. Täytyy tarkistaa. Kolme tuntia 21. 3 tuntia 21. Tässä menee sana sekaisin. Uudestaan.